Ruuki! Ari! Oikeassa kulmassa tukennutti häkettuu. Nimi! Jättinen! Hyvä! Ja kello on 10:02. Joo. Vai! Oi, Vari! Olisiko mennyt lähempi? Oi! No mennään, Ari! Kevyyttä! Löydä se Ari se sisäinen raivo. Nyt on Jimi Ahtala. Oi! Nyt tuli kyllä aika. Kyllä Ari ottaa yhden pisteen Jimistä. Hyvä, nyt on uusi taktiikka. Kyllä se vaan... Onko raskasta? On kyllä aika helvetin raskas. 5 minuuttia. 5 minuutin erä. Vielä on jäljellä. Hei vittu. Ari, nyt löytyi sitä raivoa, hyvä. Tuu! Hyvä. Kato Ari sitä tolppaa hyväksi, että Jimisi. Nyt on, anna mennä! Jaksaa. No varo, älä... Niin on. Vittu! Vari, no mennään. Ei ois pahaa paikkaa. Tiedätkö mitä sulla vastassa sillä Brasiliassa? Pelkkiä tuomisia. Ne yrittää rosvata sun naiset ja rahaa. Rosva mun naiset! Mä sanon äkkiä, mä katsoin, että joku muista nyt menneillä niinku Rockia. Tai sitä nyt se Brosky on mun paikalla. Saanko Rockia soimukin? Hei, hyvä idea. Aika. Jep.
Pari vaan! Ylös vaan! Pari! Ylös vaan! Ylös vaan! Nouse! Nyt taas näitä viimeisen 3 sekuntia aikaa. Vaan! Ylös vaan! Vielä. Help me, coach. Iske alas. Jalkoihin. Laaki on juoppa. Mikä toi? Murakos. Vielä ylös! Ylös! Et anna yhtään pistettä näin. 5! Äläkö nyt sopi? Paljon aikaa! Vaara. Kohtaa toinen vika. Eikin. Väimi. Hienoa. Hyvä tasaväkinen, mutta. Hyvä. Kyllä se tossa eroa vähän vain.